laavan taate ja iltapäivä ja se alunta tuossa ripotellut. Saatana, tällähän alunta satanut niin perin. En, on sitä nyt jonkun verran, mutta pitää sitä nyt kollailla. Kerro on muuten tämmönen. Katsotaan, mikä tämä on. Tämmönen pölli on tiellä. 27 kilo paino, niin tämä tuominen otan olkapeliä ja juoksen tiellä. Juoksentelen tiellä pitkin peltoja. Ja sitten voi silloinkin mennä, että askel kyykkiä tekee sen muuta paskaa. Se on semmoista hardcore juttua. Kyllä se kun tullaan hangessa juoksentelilla on 15 minuuttiakin, niin voi sanoa, että yhy. Mutta ei mitään, otetaan kolaa. Lähettäisi tuon etupihaa kollaalle. No, mä vittu kollaan. Tämmöstähän tämä tuntuu höttölunta olevan. Ei, hyvää päivää. Toisen kuusta syöpi. Siihen kun on toinen pissinyt, niin nyt se mukaan on mukava on se jäinen pissi syössä. Voi. Voi että on hyvää. Täällä pikahommissa sitten niin halonvietiä sisälle tuolla niin. Sitä otetaan halakoja kuule ja kootti kärrillä tietenkin niin kun on hyvää puuta. Se joka tuopi näitä niin se tuopi hyvää puuta ja hyvää palavelua ne tuottanut tänne. Hei! Nyt vittuu tätä saatana niitä halakoja kantamassa. Perkelee. Niin. Se tuota hyvä palavelu on tuopi tänne ja tässä yhdessä kasattaa näitä tähän ja näin. Näin niin. Tänne mulle tullut tiedä. Tää on tullut ja varma kun tämä video on tullut ulos niin samoihin aikoihin niin sähkötupakkavideo ja sittenhän mulle tullut tosiaan niin muonantana. Hei! Etkö sinä usko? Pirkkinen tansankokki kun se on niin ei mitään usko saatana. Koko ajan tuo tansankokki liikkeelle saatana. Niin. Muonantana tullut se toinen sähkötupakka. Toinen sähkötupakka. Se juna saapuu raiteille. Yksi. Näin. Joo. Sitten tuohon videon loppuun otetaan tästä loppukevennyksenä. Minä juoksen tuon tukin kanssa tuossa. Tuonne minä juoksen tukki alalla. Ja tuota. Tännehän on laavantaa saana ja laavantaa saa. Vittu kun joka päivä on saana saatana. Joka vitun päivä. Lämmitetään kyllä saana. Monesti, koska ihmiset siellä kävi, kävikö ihmiset joka päivä saunassa. No sähkösauna kun on varma, niin ei kannata, jos on sähkösauna, niin joka päivä lämmittää, kun vittu vie sähkö, niin vituusti. Mutta puusauna jos on, niin kyllä minä ainakin joka päivä käy. Pottukoiran kanavaa, se on tosi hyvä, vaikka mä en tiedä kuka se on.